Hepä hei! Nyt aiheena ranskalaisen puolustuksen perusideoita. Ranskalainen puolustus tulee E4-E6-siirrolla ja musta valitsee siis heti ranskalaisen puolustukseen siirtymisen. Ranskalaisen puolustuksen ideana on se, että tällä epäsymmetrialla pyritään sitten nopeasti saamaan sitten keskustatilanne joko niin, että se tulee suljetuksi tai sitten, että päästään kuitenkin pelaamaan toi D5 heti, kun E6-siirto sitä suojaa. Tyypillisesti valkea pelaa tähän D4 ja sitten kun tulee D5, niin valkealla on oikeastaan kolme sellaista paljon pelattua jatkoa, joista pelatuimmat on ratsu C3 tai ratsu D2. E5 on myös mahdollinen ja se on hyvin tyypillinen siirto, mitä tässä ranskalaisessa tulee, eli tämmöinen sotilasasema on ranskalaisessa puolustuksessa hyvin tyypillinen. Noissa ratsu C3 ja ratsu D2 jatkossa niin myöhemmin tapahtuu tuo E5-siirto, ja miksi sitä ei pelata heti, niin siinä halutaan ikään kuin ensin kehittää ratsuja ja katsoa, että mitä musta tekee. Jos pelataan heti E5, niin musta pystyy valitsemaan tämmöisen suljettuun peliin sopivammat siirrot nopeammin, ja tyypillisesti C5 on semmoinen siirto, minkä pystyy heti pelaamaan tähän. Tässä onkin sitten valkea monesti pelaamassa C3, suojaa tämän sotilaan ja tyypillisesti peli etenee sillä tavalla, että musta pyrkii tuolta kuningatarpuolelta nyt hyökkäämään, eli pelaa esimerkiksi tämän tyyppisiä siirtoja, joissa siis pyritään painostamaan valkoisen D4-sotilasta. Valkoinen puolestaan kehittää monesti ratsua ja lähettiä peliin, linnoittaa lyhyesti. Myös musta linnoittaa monesti lyhyesti ja sitten valkoisen hyökkäyssuunnitelmat on tuonne mustan kuningasasemaan suuntautuvia. Tässä on hyvin monenlaisia mahdollisuuksia pelata puolin ja toisin ja mielenkiintoista peliä tietysti luvassa, koska on epäsymmetrinen asema ihan ensimmäisestä siirrosta asti. Tämän videon idea on kuitenkin vain esitellä hyviä avauksia. Ranskalainen puolustus kuuluu sellaisiin hyviin avauksiin, mitä musta voi pelata.